No niin, tervetuloa takaisin tänne Minecraftin pariin. Nyt jatkuu tää talon muokkaaminen. Elikkä laitetaan talo takaisin pystyyn, kun tehtiin tästä vähän isompi. Kolmesta lasista jäi kiinni. No, ne tuli siinä. Noin. Tosiaan, laitetaanpa tänne nyt näitä. Tuota vaan nyt tarvin. Tuokin puoli vielä rikki. Noin. Näin sitten sinne laitetaan näitä. Ensin tänne nämä. Sitten redstone ja lapista. Noin. Dirti oli täällä. Sitten vaikka nuo tuon. Joo. Tää oikeastaan. Tehdäänpä näin. Täällä kun on täällä. Mä nimittäin siirrän nuo. Tänne. Näin. Toistaan sinähän voi olla lasi. Miksipä ei. Sitten tuohon tulee tolleen. Siihen tulee yksi workbench. Tämmönen hyvin tälleen. Mulla ei ole lasipaneeleja yhtään. 19. Ootas. Joo. Piti tuohon lasipaneelit. Noin. Käyn täältä hakkeen. Tuo. Takaisin sisälle. Nukutanpa tässä välissä. Ei jää, mä voin nukkua. No pystympäs. Noniin. Joo. Elikkä. Otanpa
nyt näitä pois, tuo pois. Nämä pois. Joo, oho, siellä oli ne. Laitetaan tänne. Yksi. Noin. Näin. Joo. Joo. Nyt pitää miettiä, että miten mä tein tänne. Aseet. Joo. Tuohon voisi laittaa niinku ton. Sinne nurkkaan vaan kaikki mitä en nyt tarvi. Näin. Tuo tuohon. Sinne ruuat ja laavapuketit. Normaalipuketti. Noin. Kaksi ovea. Villa. Joo, sinne muuttaa järjestää sitten uudestaan. Voi me tuonne, nuo menee sinne. Nyt mä tarvin. Mistä mä tein osan lasipaneeleiksi. Noin. Noita en tarvi, enkä noita nyt. Sitä laittais tännekin toiset. Oho, ei pitänyt painaa tuota. Sitten laittaa siihen kaksi. Siihen kaksi. Miksi mikään meni ulkopuolelle? Ei mennytkään. Näin. Miksi tällä laittaa siihen vielä yksi? Tällekin puolelle tällainen viien. Kuuen jopa. Joo. Tänne. Vielä. Tolle. Joo. Nyt käydään täältä hakemassa ne, mitkä tänne tippu, eli varmaan vaan yksi palikka. Joo. Sitten takaisin sisälle. Nuo sinne. Nuo tuonne. Minkä mä mun ruoan? No niin, mä laitan ne tuon. Laitanpa nuokin hetkeksi sinne. Nuo tuonne. Otan tuon. Ei tuota vielä. Tuo voisi siirtää. Laitetaan sinne.
Täällä oli tuo, nuo. Eiku. Noin. Tälli, nuo, näppi ja kompassi. Sitten näin oli, miten olin, oli tässä keskellä tolleen. Joo. Saa kyllä olla siinä. Tuo siirretään. Tuo ikkuna eteen. Kananmunia. Bone meal ja stringi. Tuo tuonne, tuo tuohon. Kukkia. Se on aika paljon tällaista tilaa, että katsotaan, että mitä tähän sitten rupeaa laittamaan. No mä ehkä voisin tehdä... lisää chestiin näille. Tää ei mahu enempää. Tehdäänpä näistä. Kaksi chestiä lisää. Siihen laittaa ensimmäiset ja siihen toinen. Oikeastaan niin mä siirrän nuo tuolle. Nämä nyt tänne. Ainakin hetkeksi. Tuo. Otetaan nämä täällä. Siirretään ne tuohon toiseen. No niin, siihen. Joo. Kananmunat. Säplingit. Siidit. Ja te sinne nurkkaan. Ja pommil tuonne. Nyt otetaan tältä kaikki puu. Nuokin vielä. Oho, ei tuo oo. Nuo. Ne laitetaan tänne. Aluksi normaali. Puu. Tälleen sitten tuo vaikka ovet siihen. Sitten nuo. Nää alkoi täällä. Tälleen. Sinne ehkä vielä jotakin villat vois laittaa. Joo. Voisi näistäkin laittaa tänne.
Villat menee tänne nurkkaan. Puuovet on vaikka siinä. Nyt tänne koplet. Normaali kivei mossi. Sitten tänne nuo lasit alas ja sitten nämä tänne. Mä voisin tuohon vaikka laittaa näitä. Tälleen. Ihan nuo riitä. Joo. Sitten nämä tänne. Sitten otetaan, en tiedä mihin mä jätin tänne. Otetaan noita 11. Otetaan nuo mukaan. Tuo tuonne. Näin. Otetaan nuo mukaan. Otetaan nuokin mukaan. Siihen yksi. Tuohon tarvitsisi laittaa tuohon. Näin. Siihen ei pitänyt laittaa. Oi Jeesus, noita creepereitä. En halua edes räjäyttää koko taloa. Tuohon ei tarvi. Täällä on joku fetissi varmaan tulla tähän mun talon lähelle. Hyvä. Ei nähny. Tuo näki. Totta kai. No jee. Miksi teitä pitää olla niin paljon? Kiitos. Ei ole siinä vaan täällä. Noin. Sitten nukutaan. No. Ei mennyt nukkua. Joo. Tää. No tuonkin mukaan. Sitten lähetään. Terve Creeper. Ei se ole tuolla. Mä oon täällä. Suunnassa. Miksi teillä pitää olla näitä creepereitä näin paljon? Ai niin. Eipä sitten käy vielä lähellä. Voi Jeesus. No leikitään sitten. Äkkiä. Noin. Kiitos. Creeperit ei enää näköjään katoa. Päivällä. Vai onko tämä jotenkin
missäköhän ne on? Käytän näitä. Enpä käytä. Ne on siellä. Käytän noita. Joo. Ehkä jo arvaat, mitä teen. Teen tämä ihan hulluoksi. Enää varmaan edes riitä. Tai ehkä just ei riitä. No niin. En tietenkään päässyt taaksepäin, koska just jouduin tohon, mikä onkaan. Tällainen kuopan kohdalla. Mä otan vähän noita tummia vielä lisää tässä jaksossa. Tuossa on vaaleita. Meidän piti epäallukka. Mä kyllä haluan noita. Onko täällä missään lähellä mitään puuta? Enää. Otetaan sitten nuo kaksi lammasta tässä samalla. Noin. Sinä kans. Pitää juosta taas pitkä matka, että löytää yhden puu. Puu. Tää. En täällä ole puita ollenkaan. No siellä on yksi puu. Muutamakin puu. Ouch. Jaa. Mutta kun on näitä vaaleita lehtiä. Jep, vaaleita lehtiä. Liifee. No on niitä tummeamman puu. Ja täällähän on omena. Kun niitä pitäisi löytää niitä erilaisia puita, niin niitä ei löydy. Vaikka olisi kyllä siellä. Silleenhän olisin kyllä päässyt helpoita. Olisin kasvattanut yhden puun itse. Joo. Mennään takaisin. Ouch. Au. Jaa, siellä on punkki hyvin piilossa. Nyt vasta huomasin. Otetaanhan se tässä. Noin. Nyt on yksi punkki. Nyt se on hyvä, kun ei löytää sen näitä kanssa, mistä tuli.
tässä on vaan huono, kun pitää niin pitkä matka kulkea. Nyt mä menin tänne turhaan. Joo. Otetaan sitten nuo missä sun harmaa kaveris on. No en tiedä, se on kadon. Samaapa tuo. Joo. Yks sellanen puu, kiitos. Noin. Noin. Vaikka siihen. Oho. Niitähän tuli pieni. Ei se haittaa. Kohan saadaan vaan nää talteen. Noin. Noilla saadaan tuo valmiiksi. Tää. Kuus jäi. Näköjään vaan. No nyt on näitäkin vielä. Ne oli täällä. Noita saatiin lisää. Omena. Missä mä suuri siellä. Villa oli täällä. Puh. Puuta lisää. Tuo tuonne. Sitten seuraavassa jaksossa lähdetään jonnekin tuonne seikkaalle, että tämä oli sitten kans tässä, niin jos pidätte videosta, niin tykätkää, lisätkää suosikkeihin, sitten tilatkaa kanava, niin näette näitä mun videoita tulevaisuudessakin. Moro moro!